Very, very, very good morning, everyone. Everyone. And tulkaapa tällä iltana 21.30. Pyöräytetään live taas tulille. Welcome, everyone. Every one. Ja erääseen juttuun mun täytyy nyt tässä pikkusen ottaa kantaa. Ei paljon, mutta kumminkin vähän, onneksi. Kovasti ihmetellään sitä, että Kale, sä et tee ruokaa koskaan. Miksi ette? Minä esitän vasta kysymyksen, miksi minun pitäisi tehdä ruokaa? Kaupoissahan on tällaisia tiskejä olemassa, mistä saa ihan kalaa, lasagnea, mitä tahansa sellaisiin isoihin mustiin laatikoihin, bokseihin. Musta tuntuu, että näistä saa niin kuin parempaa kotiruokaa kuin itse tehtynä. Siellä on ihan kaikki löytyy. Salaatit, kalat, lihat, ihan kaikki. Kaikki löytyy. Sitten on eri juttu tietenkin. Jos on monta suuta ruokittavana, niin sitähän se käy aika kalliiksi, kylläkin. Mutta näin, jos ihan yhdelle henkilölle vain ruuan käy ostamassa, niin ei vielä ainakaan henkilökohtaisesti siitä konkurssia tule. 21.30, be there. Siinäpä on, kuulkaas, rakkaat kanavani katselijat, maanantain ruoka. Ainakin osa maanantain kokonaisuutta ruoan osalta. Kaupasta ostettu kotiruokaa. Possun pihviä, 4 ostin, 2 on tossa, 2 jää vielä jääkaappiin. Äärimmäisen hyvää leipäjuustosalaattia. Sitäkin on vielä. Ja sitten kermaperunat. Noitakin on vielä. Ja nämä kaikki oli 11,90, jotain semmoista. No vähän yli 10 €. Ei mun mielestä kovimpaa. Hei jopa! Tästä syö tämän päivän ja illalla vielä tuossa alkuillasta vähän napsauttelee. Tai sitten huomenna. Minä esitän nyt vasta kysymykseen, kun minä vastasin teille, että miksi minä en tee ruokaa. Niin nyt minä esitän vasta kysymyksen teille. Onko tässä kenties vaihtoehto sinullekin? Muistakaapa tulla illalla linjoille 21.30. Kiitos, moro!